Ai vittu sulla luulee vaikeeta tän kanssa. Tää on niinkun... Kun Enemy on niinku... Se on niinku suhteellisen vaikeempaa alussa. Niinkun kun sulla ei oo aseita ja kaikki aleille nyt käyttää plasma-aseita ynnä muita. Mut se pitää kädestä sua kuitenkin. Tää niinku eka tehtävä, niin siinä tulee mind controls niinku ekas tehtävässä. Ja sit niinku paskantaa sun päällä niinku täysin. Sit silleen, et joo, me ollaan vähän niinku häviämässä tää sota, et kiitos kun tulit tänne. Aha, okei. Ollaan kusessa nyt vai ollaan kusessa myöhemmin? Anteeksi, jos spoilasin hirveesti, ei tarkoitus. No kaikki oikeastaan varmaan tietää sen, niinku melkein kaikki. Tän alkulähtökohdan, mutta se ei oo tässä sinänsä. Joo, taas kun tuolle Retaliationissa. Centrali menee aina sekasin näistä. Siviilejä kuoleeko me? Alkaa Englottin päässä ja ne juoksee tonne vihollisia kohtaan. Voin nyt laittaa sille, että siviilit tulis vaikka niinku apua. Okei. Time for Bed of Chaos. Mä sain jo yhden tai toisen puolen tuhottua, nyt pitää mennä vaan toiselle puolelle ja... Terviado! Okei. Joo. Nice, saimme sen vihdoin ja viimein. Tietenkään mulle ei oo yhtäkään. Hetkinen. Eiks käytännössä Bed of Chaos siinä ei tarvii asetta? Ei tarvitse. Mä voisin nimittäin ottaa mun Zweihanderin pois, pistää Havels Ring ja Physical Damage Reductionin ringeiksi ja sitten mahdollisimman paljon vaan niinku silleen, että mulla on poisee ja dodgea. Toi kuulostaa ainakin mun korvaan silleen niinku pätevältä stratulta. Vitu narkkoni. Ainakin se on hyvä, että näitä vitun aseita tarvitse rakentaa. Niin. Jotain parannuksia tässäkin on. Tai siis on tää hyvä peli, mutta siis tää on vaan niin vittu brutaali. Mä kyllä tykkään tästä enemmän kuin Enemy Unknowns. Ai niin, helvetti. Onneksi mä muistin, että mun pitää evakuoida, koska mulla on toi fucking unconscious shoulder, mikä mun pitää sitten ottaa messiin tuolta. Jos mä jätän sen tänne, niin se kuolee. Oi vitun perseri. Paljon mä tarviin Okei, Equip Load on 50, mä tarviin 100.
What? What 29 minimi. Jos mä vaan räjäytän tän mestä ja lähden vittuun. Niin vois olla ihan käypä. Mä olin silleen, että mä voisin mennä tonne niinku fast rollilla, mut toisaalta mä voin pistää myös täydet havelit päälle ja vetää vielä slow rollilla. Ja sitten physical damage reduction ja se on niinku siinä. Sitten mulla on poisee sen verran, että se ei heitä mua rotkoon ja mä pystyn rollaamaan hyvin. Tää on kyllä ihan vitu outo buildi, kun mulla on ihan vitusti armoria, mutta ei paskaakaan helaa. Tää bossi olisi paljon helpompi, jos mä en pelaisi näin vitun lasikanuunaa hahmoa. Ottaisko pois itse asiassa? Ei, kyllä mä tarviin ton. Ja Havels. Uh-oh. This is bad. Oho! Yes! Bed of Chaosin kakkosvaiheen läpi. Nice. Au, okei. Nyt mä kuolin. Mut mun pitää vaan päästä siitä vittu edestä läpi. Niin missä vaiheessa muuten huomasit, että se voi tappua kaasusäiliöitä? No en oo varmaan vielä huomannut. Spoilers! Tosi... Siis niinku granaateilla vai ampua? Ei kun... Siis... Mä pystyn tähtäämään. Hey reasonable name, jos... Musta vähän tuntuu, että toi on chattibotti, mut jos ei oo, niin voit todistaa asian. Vai meinaatko sä sit olla tommosella collateral damagella tyyliin? Ei kun siis... Jossakin kentissä on sellaisia niinkun kaasusäiliöitä taikka niinkun seisoja... Niinkun... Aha, Isoja säiliöitä, taikka niinkun... Joskus haluat äsittää tai happoa ynnä muuta. Joo. Ja sit niitä voi tähdätä ja se on aina niinkun varma osuma. Ja Koska ne ei liiku. Jos niitä on... Pystyyks niitä tähtää? joo, ja se räjähtää ja yleensä vie jotain muutakin mukana. Okei. Mulla oli joskus, tai niinku huomasin sen kun oli joku niinku... Okei, et ole botti. Nice! Auto oli parkittu tien viereen ja
tien vieressä oli kaossäiliö. Mitähän toi on? Kokeillaan. Räjähti. Auto räjähti mukana, kaikki kummatti kodekset mulle mukaan. Ai. Siis kun Enemy Unknownissahan pystyi tehdä silleen, että sulla oli esim mekkejä. Siinä on se collateral damage. Juu. Niin jos sä näit, että okei, tossa nyt meni niinku 5 mutonia kaikki saman auton viereen. Niin sit sä vaan vedit se collateral damagen siihen auton, se auto posahti. Vittu muistaista reitin tähän. Se on just muuten niin paitsi, että sä vaan ammut sitä säiliöistä. Mene. Au. Ettäs niin. Jee, nyt on Joo, mut se, pitääkö se olla collateral damage vai riittääkö siihen mikä tahansa aseet sulle? Siis mä oon pistoilla. Okei. Ouch. Mä pääsin tän läpi! Soldiers wounded 5, soldiers killed 0. Oh, mä unohdin pistää ringit. Sää voi aina. Hetkonen! Mulla oli 6 mukana, mitä sille yhdelle tapahtui? Otiks sen mukaan sen, joka oli haavoittunut? Tai unconscious? Joo. Se on soldiers wounded 5 ja soldiers killed 0. No. Ja sulla oli 6 mukana. Mulla oli 6 mukana. Mitähän sille yhdelle tapahtui, kun se kyllä kuoli, mutta Captured. ei tämän mukaan. Captured. Jaa. Pitää katsoa. Haluan kokeilla kuinka paljon tää tyyppi tekee. Nice! Unarmet tekee aika vähän damagea. Huomasin juuri. Mä kokeilin ihan huvikseen kuinka paljon Unarmet tekee, niin silleen 2, 4. Vittu mun strena on 30! One Punch Man ehkä ei toimi. Niin tässä ei pysty. Eiks joku Eiks jossain peleissä pysty tekemään just semmosia one punch buildeja? Kaikkien pakastama boss. One Punch Man. One punch! Ba-da-da, one punch! Ihan pelin alussa niin mulla jäi 2, kun se oli tosiaan vankeiksi. Se on vähän niinku... Wow. Se ammuttiin saatana paskaksi ja sitten nyt sä sanot, että you're captured. No, I don't know. Ai. Back. Ei se kyllä varsinaisesti ollut mitenkään niinku bleeding to deathkään, koska se olisi kuollut siihenkin, kun se oli niin kauan siellä. Oi vittuun facelessit. Joo, ne on ärsyttäviä. Kerran tuli vaan silleen, että sain kaikki 7 pelattua. Mä en muuten kuollut silloin ilman ringiä. Mä voisin ottaa poiseen, niin... Mulla on tyyliin koko pelin vahvin poise buildi. Mä vaan veikkaan, että toi poise ei kauheesti auta. Jee, uusi rankari. Kuolee seuraavassa. Niinpä, yli. Mulla oli 3 rankaria. Pampara pampara dan da da dan dan da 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 hero du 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 hero du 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 no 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 ba da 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 hero. Kävin ottaa villasta itselle Osram Lightify valosarja, niin ei vittu tää on makea.
Auttaisko tää? Mulla on kuitenkin havelit päällä, vittu, en mä kuole tonne. Sanon Reduced minä Avatar vittu. progress by 2. Nice. Siinä on viinalaatikko, no niin tietenkin. Et nää ampua viinalaatikon läpi vittu plasmasmaa, joka menee vittu 3 autosta läpi. Ei tietenkään. Sit voi... Pääseekö tosta ihan suoraan ali? Ei kun läpi. Läpi vaan. Tuu kattoo mun striimi. Okei, pois ei auttanut paskaakaan. Mä haluun armoriin. Mä haluun armoriin silleen, että mä en välttämättä kuole yhdestä, mutta kuitenkin silleen, että mä pystyn juoksemaan. No siis, no Wolfring on joihinkin bosseihin tai joihinkin tilanteisiin ihan hyvä. Mutta ei varmaan tähän mitenkään auta ollenkaan. Mun pitäis saada vaan se silleen niinku... Jos tässä pelissä olisi toi se... Mä katsoin vähän aika sitten vähän aika sitten mä katsoin yhden... Ei taida olla. Mulla on... Se oikeastaan on first playthrough, niin Giant Set. Mistä vitusta sen sai? Toi kuulostaa niin tutulta, mut mistä sen saa? Ei mulla... Tää on varmaan paras... Niinku... Armorin puolesta tää haveli mulla tällä hetkellä. Eikö nyt näyttää pahalta? Sano mulle vaan mistä sen saa, niin mä voin hakea sen. Mut siis ei mulla oo välttämättä Soldiers. kamoja. Available Siihen. 1. Wounded 13. Unavailable 1. No, 4 rukiita vaan sitten yhtä. Ja supplies Aa. 5. Aa. Sillä että joo. Ai niin. Pelasitko sä enemmän Withinnia ollenkaan? Pelas. Sinne tuli se... hyökkäys. Niin. Haluatko kuulla miten se... Siis silleen saattaa pelata pelin pieni spoileri. Tässä mä voisin olla. Haluatko kuulla sen, että Okei, miten se kai. toimii tässä? Ehkä mä haluun selvittää itse. Tää menee kuitenkin nyt niin perseelle ja muutenkin niin tää kampanja, niin katsotaan mitä kaikkea okei. sitten tää peli Toi ei pystyy tapa mua. heittämään paskaa niskään, niin Toi voi tappaa mut. Pitäkäämme hiljainen hetki siellä. Ai vittu! Mun Rangeri osu pitemmältä matkalta, missä on toi Sharpshooterit missäs. nice. Siis tää on just se, että mulla on ihan melkeinpä puhdas Strenaa Endurance buildi tällä hetkellä. Nyt kyllä Mä näyttää pelaan- hyvin Pelaan mielenkiintoista. Swyhanderilla muuten, nyt mulla ei tietenkään tähän bossiin kannata käyttää mitään aseita. Siis mä voisin vaihtaa tässä jo ton ringin. Joo, niitä ei oikein näe Henkka, mitä mieltä sä oot tän Bed of Chaosin se niinku tuli-isku, se missä tulee niitä pilareita maasta? Pystyykö sitä näkee? Pystyy se jotenkin. Koska se olisi ihan kiva tietää miten. Koska äsken mä olin just silleen, että okei, sä oot nyt hyökännyt niillä molemmilla käsillä ja mä pääsen tosta sun sylin läpi. Ja sitten se tekee sen tuli-isku ja sit sieltä tulee tulipilari ja tappaa mut yhdessä. Mä oon silleen, jaa. Mä ei, Selvä. Mä en muista kyllä. Siis jotenkin se piti aavistaa lähinnä, että se niinku... Tai tietää ulkoa, että mihin niitä pilareita tulee. Tai nimittäin tuntuu siltä, että se voisi olla semmonen, että siinä on. Uh-oh.
UFO. Oh my fucking god. Ei, kun toi. Pitäisikö pistää se saukuun? Okei, siinä. Hyökkää. Hyvä. Toinen. Go, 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 go. Leap of faith! Oh! Yes! Joo, kävin hakemassa. Se oli siinä. Bed of Chaos läpi. Toinen lordi. Ei Kindle, vaan varppii. Täältä ei taida päästä mitenkään muuten ulos. 60 000 suolta. Oh, plasma rifle available. Suosittelen. Joo. Kävin hakemassa pyromansy, mutta sä tajuut varmaan, että tällä padilla ei oikein pysty käyttämään mitään muuta kuin niinku ätäkkeä. Mä en pysty vaihtamaan ollenkaan mitään. Mä tapoin Four Kingsi. Mitkä mulla sitten on? Siellä alhaalla. Nyt on enää Nitoja. Nitoja. Joo. Nitoja Sheet Scales.